Nyt lähtee taas. Väännetään kurkkuu suussa. Väännetään taas niinku paljon asiaa pienestä jutusta. Kaikkihan nyt lähti tästä, kuunnelkaa. Kuuluuko? Siis täysin oma vika. Täysin oma vika. Ei millään tavalla ole tämän kiekon vika. Täällä on irtokuula napa. Ja nämä kiekot on ollut mulla. Nämä on ollut varmaan jossain demokäytös ehkä ennen mua jo. Mutta nämä kiekot on ollut mulla tyyli ehkä 4. kesää. Jotain sinne päin mahdollisesti. Siis mä en ole huoltanut näitä napoja ikinä. Mun mielestä tällaiset, jos ajaa yhtään, niin kyllä nämä kannattaisi avaa varmaan vuosittain, kausittain ja katsoa mitä siellä on sisällä. Mä en nyt jaksa täällä niin kuin avaa tätä ja näyttää, mutta kun siellä näkyy ne sekä kartiossa että siellä kupissa, mun mielestä näkyy ne pykälät, että siitä voisi laskea kuulien määrän. Eli mä uskon, että täällä ei vaan ollut rasvaa tarpeeksi, sit siinä on päässyt kosteuttaa, sit se on muhinut siellä ja ehkä pyörä seissyt silloin ja kaikenlaista. Ja mulla on nyt, hetki, mä ostin tällaisen työkalun ja mä toivon, että joo, mä pääsen nyt, nyt mä pääsen pinnoihin käsiksi, niin mä voin purkaa tän kiekon ja sit mä voin laskea tän ERD:n. Eli jos mä nyt löytäisin jonkun navan, 32 tai 16 pinnasen navan, niin sit mä voisin laskea, että minkä kokoiset pinnat menis ja niin jos mä saisin tän vanteen vielä käyttöön, kun tää niinku napahan on nyt niinku vanha. Mulla oli jotkut semmoset täyshiilikuituset vanteet. Kiekot siis oli jossain ostoskorissa jo ihan uudet. Se oli nelinumeroinen luku. Ja kun tässä nyt on kaikki näitä elämänmuutoksia ollut, siis myin puolikkaan asunnon, niin sit mä ajattelin, että mulla voi olla vähän rahaa sijoittaa itseeni ja pyörää. Mut mä jotenkin nyt niinku, onneksi mä maltoin. Ja sit silloin kun mä olin pohjoisessa, niin Rovaniemellä oli ne, ois ollut ne yhdet Mavic Cosmic, jotain Carbon Exalit, mitä ne nyt onkaan. En tiedä paljon ne olisi saanut. Mä en tiedä harmittaaks mua, että kun nekään nyt ei olisi mitkään superkevyet, mutta eipä ole noin Duraisitkaan mitkään superkevyet. Että jos olisi niihin sijoittanut. Mut se jäi nyt ostamatta ja mä olin kerrankin järkevä. Ja siis nää Visionin Trimax 35-set, nää oli mun tos Kolnagos, tsekatkaapa. Tai ehkä toi on näkynyt jossain videossa, mutta Kolnago on tuolla ton Rattlori. Onks toi Rattlor toi Hiimen Masters-tyyppi? Onkohan mun kahvi tullu jo? Moment. Mitä tolle valkotasapainolle kävi? Kun on tottunut kameroihin, jotka toimii sillä tavalla, että niitä voi niinku määrätä, että miten ne käyttäytyy. Niin sitten jos on sellainen kamera, joka toimii tosi automaattisesti, mitä itse haluaa. Niin anyway, tämä ei taas liity aiheeseen yhtään, ja tämä on mun vahvuus. Tämä kaikenlainen tämmöinen niinku hapuilu, mikä oli tässä kiekkohommassakin. Niin, siis nämä Visionin kiekot, 35 mm syvät, jos sillä on mitään väliä. Ne oli tuossa Kolnagossa mun kisakiekkoina. Oli grifot alla. Sitten kun mä ajattelin, että kun nää jää nyt ylimääräiseksi, niin mitä jos mä laittaisin nää maantiepyörää? Kiekolla voi olla ominaisuuksia paino, aerodynaamisuus, nopeus. Joku aerodynaamisuus ja nopeus. Niin ehkä mukavuus, jäykkyys, jotain. Mut siis renkaalla, tai jos se on niinku rengas ja kiekko yhteensä, niin aerodynaamisuus, mukavuus, rullaavuus, sit ehkä tämmönen ajotuntuma, eli kuin stabiili se on sivusuunnassa, jos runttaa putkelta tai ajaa mutkaa kovaa, ja sit ulkonäkö. Ja sit kun tää nyt on se tilanne, oliks teillä ikinä esimerkiksi Adidaksen verkkareet lapsena?
tai leviksi farkkuina. Mitähän muita esimerkkejä voisi olla? Sori äiti ja iske, jos katsotte tätä videoa. Tää on vitsi, tää ei ole totta, mutta mä koitan selittää nyt tätä. Mutta tiedättekö, kun olette joutunut lukioikäiseen ostaa ne ensimmäiset Adidaksen verkkarit, että saa 3 raitaa. Tai sit se verkkaritaki, että saa 3 raitaa tänne. Mä en tiedä, onko siinä sit joku sellainen juttu, että sit pitää olla logot. Että nyt sitä keski-ikäisenä maksetaan niitä veroja siitä. Siitä siis mulla on ihanat vanhemmat. Mun mielestä mä oon saanut hyvän kasvatuksen ja läsnä olevat ja rakastavat vanhemmat ollut ja näin. Mut mä en saanut niitä Adidaksen verkkareita, enkä levikset varsinkin. Mä sain ekat levikset varmaan silleen, että kun mä sain ne mun työpaikan pomolta remonttihousuiksi. Niin sit se ulkonäkö on tärkeä asia. Ja sit mun mielestä tossa on muutenkin se mielikuva. Mä muistan joskus, kun mä oon kattonut Tour de Francea, sit siinä on ollut joku mäkinousu, ja jolla on ollut Eastonin syvät kiekot isoin logoilla. Ja sit se, tiedätkö, se hypnoottinen efekti, mikä pyörivistä logoista tulee. Niin, se on 15-20 vuotta. Ehkä 15 lähemmäs. Niin se on ollut sellainen juttu, mikä vetoo aina mun johonkin semmoiseen primitiiviseen reaktioon. Eiku primitiiviseen ominaisuuteen. No, ihan sama. Siis näissä visioneissahan oli, jos näette tämän Trimaxin tässä, tää on harmaa. Niin mä sijoitin 20, että mä sain tämmöiset valkoiset tarrat. Sitten mä ajattelin, että nyt että kaikki on hyvin. Sitten mä en tiedä, mitä tapahtui. Mä jostain syystä mä edelleen pyörin siellä fillaritorissa ja torissa ja varmaan muuallakin. Niin sitten nää oli ollut aiemminkin siellä. Mut sitten nää tuli taas vähän halvemmalla sinne myyntiin. Chipin 404 clincherit vuodelta. No mä en tiedä, miltä vuodelta nää on. Ja kohta se selvii, koska mä kysyin, että meneehän näihin 11 pakka. Ja tossa on 10 pakka nyt, niin mulla on pikku epäilys. Siis nää, tiedätkö, chipit, niin tämähän on mun mielestä, tää on vähän kuin pyöräilys, kun se kolmiraita. Chipin logot, isot logot pyörii. Mun mielestä se on niin noloa, että chipitkin on nykyään niitä harmaita, ellei ole tallikuski. Sit saa valkoiset. Mut tiedätkö? Tää on niinku se juttu. Tää on se juttu. Tää on aina ollut se juttu. Niin, mutta siis näissä on tätä hiton golfpallokuvioa, mikä on varmaan tosi aerodynaaminen pinta. Sitten mua on mietityt tää vähän, että miten nää on oikeesti suunniteltu, että onks tää taas semmoista kuluttajan puijaamista, että kun tää alumiininen jarrupinta on ihan pystysuora, ja sitten tää vanne lähtee pullistuu täältä. Tässä luki 13C, mutta nää oli vähän 13,8 ehkä leveet. Missä se mun työntömittakin nyt on? No ehkä se, niin, ja voihan se olla, että se vaihteleekin se leveys vähän paikkapaikoin, että jos nyt on millin kymmenyksistä kyse, niin. No tästä kohtaa se on melkein 14 näyttää nyt, jos. No mut anyway. No Dura-Acet on muistaakseni 17 sisältä, tai mä en tiedä, onko nämä nimellisesti 16, ei 17. Ja sit nämä visionit on 19, ja nämä on 28 milliset GP5-tonniset. Kun mä vaihoin nämä kiekot alle, silmämääräisesti nuo renkaat näyttää eriltä, ja ennen kaikkea ne tuntuu eriltä. Mä huomasin, kun mä polin seisaltaan, niin mulla oli vähän silleen, että mikä? Et mikä tässä pyörässä oikein on? Mä en ole varma, oliko se toi, että nuo jäykemmät nuo kiekot, vai oliko se vaan se, että niin, että se rengas on leveämpi ja se on silloin vakaampi sivusuunnassa. Siis nää on niinku, tämähän on ihan nauru, nykymittapuussa nää on ihan naurukapeet. Mut sit, nyt kun me mietitään niitä ominaisuuksia, koko setupia, ilmanvastus, rullaavuus, mukavuus, ajo-ominaisuudet, tai mukavuus ajo-ominaisuudet. Ne on vähän eri asia, mut vähän sama. Ja sit se ulkonäkö, niin mikä nois sit niinku laitetaan ensimmäiseksi? Näitten kiekkojen mukaan tuli 23 milliset GP 4000 S:t.
mutta ne on aika hapertuneen näköiset ja ne on kokonaan mustat. Ja mun mielestä nämä on hyvännäköiset renkaat, kun näissä on nämä vaaleat kylet. Mutta sitten kun nämä on nämä 28 milliset, niin mä luulen, että takaan sille ei ole niin paljon väliä. Mutta edessä se ajotuntuma ja aerodynaamisuus, sillä aerodynaamisuudella ei oikeasti ole mitään väliä. Mutta siis kun näiden kiekkojen idea on olla aerodynaaminen, se, että kuinka paljon sitä aerodynaamisuutta tekee tämä korkeus, kuinka paljon tämä pinta, että tässä on tätä nybylää, ja sitten kuinka paljon tekee se tämä niinku sivuttaismuoto, että jos tähän nyt lyö semmoisen pampulan ympärille, sitten on kapea tästä, sitten tämä taas pullahtaa ulos tästä, se, että miten paljon se rengas, tämä jarrupinta ja tämä vanteen muoto rikkoo toistensa sitä jotain juttua, niin että kuin aerodynaaminen tämä oikeasti on. Mä en tiedä. Ja mä en tiedä, onko sillä niinku väliä, vai onko sillä vaan väliä, miltä se näyttää, mut mua niinku, mua jotenkin nyt niinku mietityttää toi asia. Ja mua mietityttää se asia niin paljon, että mä olisin halunnut nyt niinku löytää jonkun kapeamman renkaan tohon eteen. Mä vielä mietin vähän noita, mitä tuolla on. Ja sit se, mitä mä nyt haluan tsekkaamaan, niin tätä rengastahan ei löydy 23 millisenä. 25 millisenä löytyy. Mut se nyt, kun nämä visionit on hyvän tuntuset, ja nämä on ihan ok näköisetkin, niin mitä mä nyt niinku teen? Sitten täältä löytyy vielä... Ja tää oli joku onks tää Kosmos tää? Tässä on 25 millinen korsa. Tää ei oo hirveästi ilmaa sisällä, mut 25 millinen korsa on 25 milli leveä. Tää vanne on todennäköisesti 15 sisäleveys. Näkyy täs missään. Joo. Joo, 28 millinen on 28,5 about. Onks nää sit nää korsat taas, jos mä nää laittaisin noille tsipeille, niin kun nää nyt on kuitenkin vähän kapeammat, niin voisko nää olla semmoset järkevämmät? Mua oikeesti vähän häiritsee toi asia, että tää rengas ja vanne kombo on tosi hyvän tuntune. Tää on ihan ok kiekko, tää fast forwardi. Mut sit kun se etukiekko on halki, ja tässä on nyt kampanjoilu vapaa ratas, kun mulla on noin kampanjoilu osat muutenkin tuolla, niin sit tää on nyt vähän taas sitä varten, niin tää ei voinut siirtyä tähän. Ja en mä tällä takavanteella ois tehnyt mitään, kun mä tarvin etukiekko. Tää on muuten kova, tää on joku SRAMin kymppipakka. 11-23, kun tää nyt oli kunnon kisapakka. Siis onks tää joku vaihtamishomma, rampitus? Vai onks tästä mennyt poikki, kun tästä näyttää, että tästä puuttuu hampaat. Mut onks se vaan sellainen, että se vaihtaa paremmin. Niin mua nyt kiinnostaa tää sit erittäin paljon, että mitä täältä paljastuu, kun me tarvittais se 11 vauhtinen vapaa ratas täältä. Sit tietysti kun on tämmönen alumiininen vapaa, tää on tietysti niinku pureutunut tänne kiinni sitten aika vahvasti. Joo, perus. Normaali. Tuli hiki. Mut mä en tiedä, onko tää niinku omituisin asia, mitä mä oon ikin nähnyt. Et tässä on vaan nää hahlot tässä ja... Sitten on tämmönen heiluva holkki täällä sisällä. Tosi omituinen. Tämä on niinku monimutkainen tapa tehdä takapakka. Mutta on tässä käytetty jotain muutakin takapakkaa, kun tässä on näkyy nää. Hammastukset, mut sitten kun tää ei nyt oo Shimanon oma, tää niin tässä ei lue mitään. Selviääks se jostain niinku pituudesta se? Et onko se HG vai HG 11 toi? Kun sitten, että jos tää nyt on vaan HG-pakka, niin turhaan mä alan purkaa koko toista settiä tosta. Kun mä mietin, että jos taas sitä aikaa, kun on ollut 11, niin luulisin, että tässä lukisi 11, sit jos Ramin pakas. Toi on vaan kymppipakka, eikä mitään spaceria tuolla takaan. Mut Y4 11. Mä etin tosta internetistä tietoa ja mittailin näitä. Tässä vähän vastakkain Siis onhan tää kapeempi. Mut sit mä oon jotenkin niin saakelin tyhmää, että jos... Kun siis onks se niin, että alkuperäiseen Shimanon HG vapaa rattaa sen piti kymppi... pakalle laittaa millin spaceri.
Mutta Srami ei tarvinnut laittaa Spaceria. Tos ei ollut Spaceria. Mun on pakko kokeilla. Mun on vaan pakko kokeilla. Sitten se on se ärsyttävää tolle myyjällekin, että no ei tää nyt käynyt. Lupasit, että sanoit, että käy 11 leipäselle. Ei käy. Ja kuka maksaa sitten taas toimituskulut molempiin suuntiin? Kun siis taas, jos mä en oo saanut sitä, mä en oo saanut sitä, mitä mulle on luvattu, niin en mä nyt maksa mitään 40 toimituskuluikaan siitä. Onks niinku levysoitin oikea paikka laittaa jotain paskasia pyöräusia? Kyllä tää niinku vahvasti silti näyttää, että tää viimeinen rata se ei nyt sit niinku nappaa ollenkaan tänne. Tänne näin. Eli onks meil ongelma? Tai onks myyjäl ongelma? Jollain on ongelma. Joo, eihän se nappaa sinne ollenkaan se vikarata sinne uri tai hampaisia tai mitä ne nyt onkaan. En tiedä saako, kun toikin tuossa kiekossa ei lue missään mitään sellaista, että mikä versio tai mikä se on. Siinä vaan on tommonen semmonen zeta siellä kiekossa. Ja niin sit en mä tiedä, niinku, voisiko tuohon saada se vapaa rattaa rungo jostain hommattuu. En tiedä. Laitoin viestiä tonne myyjälle, katsotaan mitä tapahtuu, mutta siis ainakin tällä hetkellä nyt on kolmiraitaverkkareiden unelmaa unohdettu, mutta unelmoidaan silti hetki. Mä laitoin, tuolla on nyt se vanha pakka, kyllä se osuu tonne ketjuihin sen verran. Hetken se pyöri. Tai hetken ne pyöri. Logot nimittäin. Käykö teille ikin sille, että laitat ton kameran mikrofonin liittimen, kuulokeliittimeen ja sit se ääni ei oikein niinku toimi. Siis mä luulin, että mä olin kuvannut paljon enemmän tätä, mutta mä en ollutkaan. Tossa oli siis vaan se alkujuttu ja sit mä jatkoin muihin hommiin. Kun mulla on sellainen mielikuva, että mä oon selittänyt sen zippikiekkohomman jossain, jollain videolla tai jossain, en mä tiedä, jossain podcastista, että jossain, mut se ei nyt löytynyt. Niin sit on se toinen kiekkovideo siellä jäsenpuolella, se on ihan oma juttu, en mä kai siinäkään selittänyt sitä, mutta siis zippien myyjä oli sitä mieltä, että mun olisi ostajana pitänyt olla tietoinen siitä, että se 11 pakka ei käy niihin kiekkoihin, vaikka hän oli itse. Mä kysyin erikseen, se puhelinyhteys oli vaikea saada, useaseen otteeseen oli tosi vaikea saada puhelimen yhteyttä ja sit oli sellaista viestisotaa. Hän oli sitä mieltä, että kun kiekko alkuperäinen omistaja oli sanonut, että 11 pakka käy, niin että tavallaan, että hänellä ei ollut mitään tekemistä sen kanssa, että hän myi väärän tuotteen. Ja sitten kun mä aluksi yritin ehdottaa sitä, että jos niinku, siis mä sanoin usein toistuvasti, että mä oon sitä mieltä, että mun ei tarvis ostajana joutuu maksaa siitä, että jos mulle myydään tuote, joka ei vastaa kuvausta, ja jos mä erityisesti olin kysynyt erikseen siitä, että käyhän siihen se 11 pakka, ja kun hän oli minulle sanonut, että kyllä käy, mutta hänen mielestään, mä en tiedä, miksi aina puhuu hän, kun on tosi, niin kuin, on tilanne, niin kuin, vakava juttu. Mutta se sanoi silleen, että se oli sitä mieltä, että sille ei ole vastuuta siinä, ja se ymmärsi mun niin kuin ongelmaa, mutta ei siis, se oli vaan, että hän ei niin kuin millään näe, että hän ottaisi ne vastaan. Mä en muista, mitä kaikkia käänteitä siinä nyt oli. Siis lopulta tuli käymään Helsingissä, ja naamatusten mä palautin ne, ja kun mä en ole varma, että oliko se silleen, että kun mä laitoin sinne fillaritorille sille palautetta, niin mun mielestä tuntui, että se jotenkin laittoi asioihin liikennettä, ja sit kun ne, mitä mä sinne kirjoitin, mä en muuttanut sitä, mä vaan lisäsin siihen sit jälkeenpäin, että saatiin peruttua kaupat ja muut, mutta se jotain uhkaili poliisilla, että kun mä olin jotenkin laittanut valheellista tietoa sinne, mitä mä en mun mielestä ollut tehnyt, ja sit ihan sama, että poliista on, sillä on varmaan resursseja, mutta että jos tutkisi, niin
ei, siis niin kuin, mä en koe, että mä oon tehnyt mitään ihmeellistä siinä, mutta siis tää on nyt tosi sekavasti ja huonosti selitetty ja mä muistin, että mä olin tehnyt tää aiemmin ja mä oon varmaan unohtanutkin jotain, mutta siis oli vaikea olla yhteydessä myyjään, se ei suostunut ottaa vastaan niitä takaisin alun perin ja sit oli sitä mieltä, että joo, että mun vika ja bla bla ja sit, siis loppujen lopuksi mä sain ne palautettua, mä jäin sit sen muistaakseni puolet niistä toimituskuluista. Että me laitettiin se sitten puoliksi, vaikka mä sanoin sille siitäkin, että, tai mä tarjosin sille erilaisia, yritin olla rakentava ja niin kuin saada asia ratkaistua, mutta sitten sanoin sille, että mun mielestä se tavallaan, että ei mun pitäisi joutua maksaa mitään, mutta mä nyt maksoin sen parikymppiä siitä niin kuin puolet siitä toimituksesta ja jotain sellaista ja näin, mutta mennään eteenpäin. Nyt on lokakuu. Lokakuun ehkä 7. Teettekö... Tämä kellokin pitäisi huoltaa, tässä ei enää toi viikonpäivä toimi oikein, mutta silloin kun iski se burnari, sit mä päätin lopettaa. Siis ajattelin vaan, että mulla ei vaan yksinkertaisesti ole aikaa tehdä noita kellojuttuja ja jotenkin... Mä en tiedä, onko sen jälkeen muutenkin ollut vähän sellainen, että tuntuu, että on entistä vaikeampaa saada kaikki asiat tehtyä. Mulla on muutenkin aina liikaa vähän tekemistä. Tähän videoaiheeseen liittyen, mä en tiedä koska tää on aloitettu, mikä tässä niinku oli ylipäänsä se pointti. Mulla on nyt ollut noin iso osan kesästä jo noin ihan eri kiakot tossa maantien pyörässä ja mä tein silloin, siitäkin on tehty jäsenvideo jo joskus ajat sitten niistä kiekoista. Ei välttämättä kokemuksista niin hirveästi. Ne on muuten hyvät kiakot. Oon tykännyt kyllä. Ainoa mikä huolestuttaa edelleen on se, että vaikka maantien ajossa, niin jarruttelu hiilikuitu jarrupinnoilla. Mutta joo, se siitä, kaikki se hirveä lumivyöry, maavyöry ja katastrofiaalto alkoi tästä kiakosta, tästä navasta. Mä oon unohtanut oikeastaan nämä kiakot jo, ja mä en tiedä, onks mun näille enää käyttöä, mutta siis ihan käsittämätön juttu oli, että tämmönen napa, mitä ei ole koskaan valmistettu mun mielestä varaosana tai myyntiin, että tää on vaan siis näitten Durais-kiekkojen napa, niin tällainen tuli mun käsiin vaan jostain. Sit lisäksi, että mä pystyn tätä kiekkoa käsittelemään, niin mun on täytynyt hommaa tällainen DT Swiss-työkalu, koska siis täällähän on nippelit. Ei ole näkyvillä, vaan on tuolla piilossa. Niin nyt mun ajatus oli se, että kuunnellaan tää. Fiilistellään vähän tätä niin kuin jäykkyyttä. Aika loppujen lopuksi nää ei ole mitenkään kovin kireän kuuloset, mutta toi nuotti pitäisi nyt muistaa. Ja itse asiassa nyt pakko vielä mennä sen verran, että toihan on VHR 9100, eli 9100, tää on 9000 tää napa. Mut kun mä en oo varma, että muuttiks Shimano näit kiekkoi oikeesti tos välis yhtään. Ja sitten onks sillä väliä, että onks tää nyt on varmaan symmetrinen tää kuitenkin tää kehä. Et aletaas purkaa. Mites toi ensimmäinen sattuu? Miten tää nyt ei satu yhtään tänne? Tää on ihan painajainen kyllä tää verrattuna tavalliseen nippeliavaimeen, että osuu tonne. Näistä on osa jonkun verran jäykät kyllä. Kun mulla ei oo samanlaisia nippeleitä, niin tää on hankala. Mä nyt merkkaan vielä varmuuden vuoksi jotenkin nää. Siis sehän voi olla, että täällä on joku muotoilu tää kehän sisässä, että kumpaa suuntaa. Lähtee noi pinnat. No siis näkehän sen tästä, eihän ne oo keskilinjas, kun ne on keskilinjasta poispäin noi pinnat. Nyt sitten näitä alkaa irtoa täältä, näitä nippeleitä. Mitä? Siis hei! Oikeesti! Sitä on periaatteessa tavallinen nippeli, mutta on vaan väärin päin. Tuolla ei kyllä ole sitä talttapääreikää. Siis mä jotenkin ajattelin, että tää olisi semmonen nippeli, mikä menee niinku normaalisti tää sinne napaa kohde ja sit siinä olisi niinku ylimääräinen uloke täällä puolella. Mut siis tämähän on vaan tämmönen.
osa näistä on vähän jumissa. Ja mä en nyt tiedä sitten, että pitäisikö mun laittaa tonne... Kun mä joskus, tai siis aina kun mä kasaan kiekon, niin pinnan kierteisiin laitan pikkusen vaseliiniin. Onko se hyvä vai huono? Siis sehän on tosi hyvä. Sitten seuraavaksi mä näytän, onko tässä nyt se nibla irti? On. Sitten seuraava ongelma on se, että pitääkö tää akseli purkaa tästä vai... Miten tän saa niinku nää nippeli, siis pinnat täältä sitten? Nää on tosi, tosi taipuisat kyllä. Mutta, miten tää saa täältä sitten irti? Pitääks tää oikeesti purkaa tää, siis akseli irti? Ei voi olla tällaista. Nykyään tehdään kaikkia tämmösiä pyöräjuttuja. Huolettavuus on tosi alhaalla siinä prioriteettilistassa. En ole noita sähkövaihtajia hirveästi ropannut, mutta esimerkiksi se, että jos sieltä pitää jotain akkua vaihtaa tai muuta ja miten ne johdot tehdään tai jos pitäisi johto vaihtaa, se nyt ei ole mitään päivittäistä juttua. Mutta sitten ylipäänsä kaikki nuo integroidut ohjaamot ja piuhat menee rungon sisältä ja näin, niin se homma, ne marginaaliset edut, mitä noista jutuista on verrattuna siihen, kuin paljon ne aiheuttaa päävaivaa huollossa. Niin, onks mistään kotosi? Ja sit mä en saa mun pitää keksiä toinen strategia tähän. Tähän nippelihommaan. Venttiilireijäs tuli. Onks tää toinenkin jo irti? Noin. Mut meillä on nyt edelleen tää ongelma näitten pinnojen kanssa. Et onks tää nyt ihan oikeesti se ainoa millä nää saa irti, niin se, että pitää purkaa tää akselihittoo tästä. Joo. Tuolla on nyt noi laakerit on niin semmosis muovijutuissa. Että ne ei nyt lähde tuolta noin laakerikuulat lentoon ihan miten sattuu, mikä olisi tosi hyvä nyt tossa, kun mä kasaan siihen uuteen napaan, jos siinä on kans vastaavaa. Et mun ei tarvi huolehtia siitä, että no laakerikuulat on pitkin ja poikin. Maita ja mantuja ja sit, en mä tiedä, ehkä se on tossa uudessa navassa hyvä, että mä katon sit siitä, että... Että ne on hyvässä kunnossa ne rasvat siellä. Ja jos mä otan nää näin... Noin, niin sit se tulee tuolta toi nibla tuolta hyvin. Tuleeko teille ikin sellaista, että puuhailee vähän jotain? Sitten on vähän silleen, että ei ole nyt valmiiksi niinku ruokaa tossa, jotain lounasta vaikka. Ja sit sellaan tiedostaa sen, että nyt, tai siis silleen, että vaikka, että jos mä olisin ennen tätä puuhastelua tehnyt sen ruuan ja syönyt, niin ei olisi mitään hätää. Mut sit kun toi voimakas keskittyminen ottaa vallan, voiko niin sanoa? Sit asiat on hoidettava silloin kun ne on edessä. Tai sit vois esimerkiksi keittää vaan kahvia, koska siitä tulee aina hyvä olo pelkästä kahvista. Siis kyllä mä yleisesti hoidan kyllä ton ruoka-asian aika hyvin. Mut se on nyt vaan tällaisia, kun on ollut kipeänä ja sit ei oo urheilua tässä. Ja sit alkaa tekee tämmöstä, niin... Ai niin vitsi, mun piti, kun hiuksetkin on niin huonosti, piti laittaa hattu päähän. Yritin aika hikisesti irrottaa yhtä nippeliä, mikä oli jo irti. Mutta tässä kohtaa tää sit helpottuu, eikä helpotu. Siis yleensä, onks tää niin ankee? Yleensä, ei, kun eihän nää, tiedättekö, kun yleensä nää... Pinnahommat helpottuu siinä vaiheessa, kun toi on löysällä toi napa ja toisen puolen pinnat jo irti, kun sit se saa työnnettyä, niin kun että pinnat tulee täältä reijistä yli ja ylettyy ihan sormin niihin nippeleihin. Mut kun on nää litteet pinnat, niin nehän ei mahu edes läpi tuolta pinnareijistä. Niin joo, ihan sama. Tää on tässä on enää pari näitä. Tähän toi takakiekkokin vähän vipattaa muistaakseni ja mun pitäis sekin napa huoltaa. Arvatkaa, tuunko tekee sen. Tulen aivan varmasti. Jos joku on varma, niin se on varma.
YKK, 15, 16, kaikki on tallella. Sitten mua niin vähän tekisi mieli irrottaa tää akseli, kun tiedätkö ne laakerit, meneekö sinne pölyyn, mutta se on nyt pakko varmaan tehdä. Ollaan tehokkaita, niin sit ei mene kauaa. Mä tässä eilen, mä en nyt pysty tekemään ja puhumaan samaan aikaan, mutta eilenkin tuossa mietin sitä ja käytiin keskustelua sellaisesta, että miten pienestä se on kiinni muuttaa ajattelu siitä, että saa tehdä verrattuna siihen, että pitää tehdä. Tiedättekö? Jos on koko aika sellainen olo, että pitää tehdä, jos on koko aika sellainen olo, että on velkaa johonkin, se kuormittaa tosi paljon. Mutta sitten ainakin omalla kohdalla monesti mä itse luon ne sellaiset pitää tehdä tuntemukset ja kiireen ja velvollisuudet ja kaikki sellaiset. Mut joo, ei sit sen enempää. Mä varmaan vähän putsaan noit jollain öljyllä ehkä noit kierteitä ja käytän samat nippelit uusiksi ja semmoista. Nyt sitten tästä pitäisi jonkunlainen tolkku löytää tohon. Tää siis tavallaan ei ole niin olennaista, mutta tässä on tää Duraes-teksti. Ja vanhan kansan oppien mukaanhan se navan teksti pitäisi osua tohon venttiilireikään. Se on radiaalissa mahdollista, mutta muilla puolaustyyleillä se on ollut itselle vähän haastavaa. Siis funktion kannaltahan se ei ole millään tavalla oleellista, mutta sitten sen kannalta, että miltä asiat näyttää, niin se onkin sitten eri asia. Ja nyt tämä, mikä on varmasti kaikista hauskinta tässä, on tämä yrittää saada nämä niblat tänne pinnoihin osuu. Ja sitten kun näähän ei ole mitään J-pinnoja, eli nämä pinnat pyörii täällä ihan omineen. Niin pitkään, kun ne saa vähän kiristettyä tonne. Se kans tekee tästä asiasta taas pikkusen vaikeampaa kuin tavallinen. Ja siis mähän ajattelin, että tää olisi ihan läpiheittojuttu. Valmiit osat ja silleen. Mut nyt mä en enää usko yhtä vahvasti siihen, että tää on niinku aivan täysin läpiheittojuttu. Tää on hyvin lähelle, mut ei kuitenkaan. Tässäkin on joku sellainen, että nää pitää olla jotenkin oudossa. Tietys asennus, että nämä pinnat menee tänne. Tiedättekö, mikä on tosi epäkiitollista hommaa? Siis jos ostaa kehän, pinnoi, napoi, tai siis ei tarvi ostaakaan, vaan vaikka saa jostain. Epäkiitollista on myös se, että kun, mä en tiedä, onko tää hämähäkin siitä. Nyt kun laittaa näitä toisen puolen pinnoin, niin toi, nää ei tuu enää niin suoraan, niin nää on tosi vaikeampi saada osuus tonne. Mut siis epäkiitollista on se, että kun tää oli kokonainen kiekko äsken, niin tässä ei silleen nähä semmoista kätteensä jälkeen, että osista tulee joku yksittäinen tuote, vaan tää oli kokonainen ja sitten se tulee kokonainen. Jos vaikka kasaa uuden polkupyörän ja hirveä määrä kaikkea romua, laatikoita ja irtokamaa ja kaikkea. Ja sitten kun sen kasaa sen pyörän niin, ja vie pakkausmateriaalit kierrätykseen, niin se on tosi kiitollista hommaa sellainen. No onhan se tämäkin, siis kierrätys. Tämä se vasta onkin kiitollista hommaa, kun pääsee uusio käyttämään tavaraa. Kaksi pinnaa enää. Osa näistä kierteistä on kyllä huonos, tai siis likasia ja näin. Siis täällä on ilmeisesti näissä on jotain kevyttä lukitetta kyllä ollut. Mä en tiedä sitten, no, mut sit kun on likaset, se kevyt lukite on ollut vuosia, siellä on likaa ja muuta, niin sit se ei olekaan enää niin semmonen välttämättä ongelmaton se. Tää mä tiedä, onko sen tarkoituskaan olla ongelmaton, vai onko se nimenomaan tarkoitus olla ongelmallinen sen säädö, että se laitetaan kerran suoraan ja sit se olisi niinku suorassa ja tämmösetkin. Niin ei tämmöstäkään ole uudelleen kasattavaksi varmasti suunniteltu, että kyllä tää on varmaan ihan ajatuksena silleen, että jarrupinta ja napa. Kun jompikumpi kuluu, niin sitten se on uudet kiekot. Mä en tiedä, miten mäkin nyt lankesin sit siihen, että mä hommasin ne kiakot. Pyöräteollisuuden uhri, kasku ei tullut levyjarrullista maantiepyörää. Noin, sitten viimeinen pinna on nyt paikoillaan ja
seuraavaksi mä ajattelin, että me laitan sitten tän keskään tänne laittaa lisää rasvaa ja läpäl tänne napaa. Eikä siitä haittaakaan oo. Mä laitan. En mä näytä sitä, mut mä laitan. Sitten mä laitan ton paikoilleen ton jutun ja sit mä alan kiristelee noi pinnoja. Ai niin, pakko tää vielä huomioida. Tässähän ei oo semmoista tavallista kartiosysteemi lukkorengas juttu, vaan tässä on tämmönen, siis joo on kartiot ja näin, mutta tässä on tämmönen oma säätöpalansa, mikä laitetaan tähän näin. Tässä on kierteet, mikä on se oikea kireys, sitä en tiedä. Mutta se mikä etu tässä on nyt tavalliseen systeemiin verrattuna, niin sitähän tulee tämmönen korkki, jossa on hampaat ja täällä on hampaat. Tää lukitsee tämän säädön paikalleen. Siis niinku optimitapauksessa. Näin. Ja sittenhän tulee tää toinen putikka päälle. Niin tässä ei oo mun mielestä niin semmosilla kiintoavaimilla säätäminen, niin se on ollut aina niinku, kun sä laitat ne johonkin kireyteen, mut sehän muuttuu se kireys siinä sitten. No, tää nyt on mitä on, mutta nyt se on paikoillaan ja suojassa ja sit mä voin vielä säätää sitä laakerin kireyttä tossa myöhemmin. Nyt joku hankaa, mutta se on varmaan nuo pinnat. Pinnat, mitkä hankaa tossa. Ja nyt mulla on taas sormet. Mä en tiedä, onks tää vaseliini sellaista, mikä... Et tiedätkö, kun tätä on käsissään ja sit jos koskettelee huulia ja muuta, niin saaks... Laukaseeko se herpeksen? Kuitenkin musta tuntuu monesti, että on pyöräropauksen jälkeen sit alkanut kihelmöimään. Herpes, eli kansankielellä herpes. Yskärokko. Ja mitä näitä nyt on? Makelo olisi ollut pinnankireysmittari. Siitä oli puhetta silloin joskus, tuliko lainattua. No ei tullut. Sitten mun pitäisi rihtauspukki, eli joku vanha polkupyörä tuolta jostain kaivaa esiin. Ensimmäisen asteen rihtauspukki on se vaan, että tätä pyöritetään käsissä. Joo, mä en muista jääks noista kierteistä selittäminen. Siis se, että jos siellä on sitä lukitetta, niin... Siis se varmaan joo lukitsee sen paikalle. Itse on laittanut vaseliiniä niihin, kun mä oon ajatellut, että se olisi hyvä, että se olisi säädettävissä vielä myöhemminkin se kiekko. Kai ne nyt menee sen verran kireelle ne kuitenkin ne systeemit siellä, että vaikka siellä on vaseliiniä, niin ei se nyt niinku siitä heti jotenkin vaan aukee. Siis miettikää näiden kaikkien vuosien jälkeen, jos se olisi oikea rihtauspukki ja jos oikeasti tilaa. Siis mähän on harrastelija. Pyöräilyn harrastelija, niin ei mulla tarvikaan olla mitään kunnon tiloja. Mut se, että kun on tällään harrastanut pitkään ja on tälleen näkyvillä ja puuhailee näitä hommia, niin miettikääpä kun ois kunnon vehkeet. Siis niinku ihan oikeesti kunnon vehkeet. Tokihan sit katois sit kaikki se hupi seuraa. Tehdään jotain parktuulin mainosvideoita, ohjevideoita, niin kenelle me sit naurettais? Varmaan jollekin muulle. Tämä onkin nyt haastava, kun yleensä kun kasaa kiekkoa, niin on joku, sille pinnan kiristymiselle on joku semmoinen referenssipiste, kun tekee sen niin, että pyörittää ne nippelit aluksi sille, että se kanta on just siihen, mihin kierre loppuu. Sitten kun kaikki on laitettu, niin sen jälkeen, mitä sen jälkeen tekee? Sitten pyörittää niitä silleen, että vaikka 3 kiekkaa kerrallaan, 2 kiekkaa kerrallaan, 1 kiekkaa kerrallaan, kaikki saman verran. Se ei ole siis läheskään täydellinen, mut se on hyvä semmonen lähtökohta johonkin. Mutta kun tässä on nyt vähän silleen, että tunkee tonne noita nippeleet tonne reikiin, eikä tiedä, koska se alkoi haukkaa ottamaan kierteisiä kiinni, niin... Tai siis oishan nekin voinut laskea tietysti ne, monta kertaa tälleen pyöräyttää, mutta eipä se nyt tullut mieleen tossa. Niin nyt tää on et silleen, että kun tälleen fiiliksellä on kaikki pyöritellyt saman verran, niin jotkut alkaa jo kiristyä ja jotkut on sit niinku ihan kokonaan löysällä. Mut kyllä se tästä, pikkuhiljaa. Pystyheitto on aina vaikea, mutta mä näen tuolta nyt jarrupaloista jotain jo. Tää sivuheiton puoli. Vanha kunnon taas joku tommonen muistikortti täynnä. Mut joo, siis täällä on tämmösiä ja sit täällä on tämmösiä. Mikä se muuta oli se nuotti? Vitsi kun olisitte tyhjentelin, poistelin vähän tiedostoa tuolta
toivottavasti, siis vitsi kun te näkisitte mitä materiaalia siellä on. Te tuutte näkemään kyllä, mutta siellä on elokuva matskuun, niin sitä saa vähän aikaa odottaa vielä. Nyt mä teen ihan tähän kohtaan sellaisen, että mä nyt vaan koitan tätä kiekkoa toisin päin tähän ja katon, onks tää niinku yhtään about keskellä, ei. Lähdetään vähän oikoo sitä, mutta mä ajattelin, että nyt mun niinku paras systeemi tässä kohtaa olisi sellainen, että mä kuuntelen näitä. Ja no ihan ensinnäkin mun pitää nyt saada tää tonne päin. Mutta mä ajattelin, että kun täällä on nyt näitä aika kireitä, niin mä nyt oon hirveän väkivaltainen, niin mä löysytän noit kireimpiä. Mä koitan nyt saada nää suht löysästi samalle kireydelle. Ja sit alan työstää sitä kireyttä. Mut samalla mun pitää nyt vähän saada tätä siirrettyä tonne. Siis ne... No oikeesti sit kun näitä aletaan virittää sitä pianon viritys tekemään, niin nähä on niinku... Ei oo mitään puolikkaita kokonaisia kierroksia. Vaan ne on paljon pienempiä. Tää menee aina helposti semmoiseksi tosi suurpiirteiseksi tää homma. Tää nyt vippaa tälleen sivusuunnassa aika paljon. Mä en tiedä, olisiko mun nyt järkevä puuttuu siihen. Vai kiristää näitä. Mä vähän puutun nyt tohon. Pikkusen puutun tohon sivuheittoon. En paljon. Miten siihen puututtiinkaan? No, tää on tällaista. Mä vähän nyt leivon tätä ja... Mulla on tärkeä tää pinnojen soitteleminen, koska se kertoo tästä... Se nyt kertoo vaan mulle kaikista eniten tästä kiekon näistä kireyksistä ja sitä myöten sitä, että... Minkälaisia jännitteitä siellä on. Epätasaiset jännitteet on huono asia. No, mä menen nyt tän läpi kuitenkin silleen, että mä kiristän jokaista. Mitä mä nyt sanoisin? Kiristetään neljänneskierros nyt ja sit katsotaan taas sitä suoruutta. Ammattimiehillä on ammattimiesten jutut tähän, mutta mäkin saan homman tehtyä. Tässä saattaa vaan kestää vähän pidempään kuin jollain muulla. Mut parhaimmillaanhan tää on tosi terapeuttista kyllä. Sivuheitto on suht helppo. Tuolla on nuo jarrupalat, niin mä näen nyt tälleen, että jos puhutaan niinku yli millin heitosta, niin mä näen tuolta jarrupalasta ihan hyvin. Pystyheitto, se on aina vähän hankalampi, mutta mulla on tää on siis kuvauksen kannalta hankala, koska mä voin tätä kahvaa, mistä mä käännän tätä kamerajalustaa, niin mä laitan sen tähän tuohon indikaattoriksi, niin se sitten on hyvä. Mutta tässä on aika paljon tätä pystyheittoa, niin mun pitää nyt sen kanssa työskennellä tässä vähän. Ja mä nyt en tiedä taas tää, että nyt kun mä laitoin nää, tai on nyt ruvennut työstää noita heittoja, niin tää soittelu on nyt mennyt toissijaiseksi. Mut kyllä mä soittelen tässä vielä. Ja mikä se nuotti oli silloin aluksi? Onks tää kireys jo? Miten täällä on vielä tällaisia? No mut kuitenkin, jatketaan. Mikä nyt on tilanne? Nyt on tilanne se, että on hyvä, että kun tää vanne olisi keskellä napaa. Ajatelkaa, kun olisi rihtauspukki ja siitä näkisi niinku suoraan, mihin sen vanteen keskittää. Miten tää on nyt näin? Siirtyykö nuo jarrupalat aina, kun tätä liikuttaa? Tää nyt on ihan päin hemmetti. Alkaaks nää olemaan jonkun niinku sopivaa kireydellä? Mun on nyt ehkä tehtävä sitä, että jos mä haluan siirtää niin mä en enää vaan kiristä, vaan mä löysään toista puolta. Mikä se nuotti oli? Ei oo ihan tasainen, mut ei se nyt paljon heitäkään. Mut nyt
Mä teen tuota sellaisen homman. Tässä on venttiilireikä. Mennäänpä tälleen väärään suuntaan. Mä löysään tätä puolta neljänneskierrokseen. Kiristän toista puolta neljänneskierrokseen. Ja sitten taas katellaan, että miten se keskittyminen menee. Mä oon joskus päättänyt, että videon nimi on Kiekko Extra. Ja mä en ole varma, pitiks mun jollekin maastokiekolle kanssa tehdä jotain tässä. Mut teenköhän mä sen jo sinne ihan toiselle, sinne VTV-videolle. Tossa on tommonen dentti, tossa on tommonen dentti. Tossa on pieni. Vai olikohan tässä joku juttu vielä? Mulla oli siis mitään, tai siis on mulla jotain muistikuvaa, mutta on sekavia muistikuvia siitä, että mitä tälle videolle nyt on niinku kuvattu ja onko mä jopa editoinut tätä? Ei niinku mitään sen kummempaa hajua. Siirtyy tosi vähän. No, siirretään lisää. Mut oijotaan myös. Mut oijotaan vaan tonne suuntaan, mihin tota halutaan sitä siirtää. Tuo keskittämishomma mun mielestä menee niin, että kun kääntää kiekon tuossa haarukassa, niin jos dropoutit ei ole suorassa, niin sehän ei mene koskaan keskelle. Mutta sitten kun kääntää, niin et jos katsoo, että se on saman verran, niin kuin vaikka tuosta oikeasta palasta molemmin päin saman verran, niin sitten se on suora. Vaikka haarukka ei ole suora. Onko tämmönen alaviisto hyvä kuvakulma? Ani tää napa vielä. Mä en tiedä, pitikö tää nyt vielä kiristää. Mut siis, mä en tiedä, onks tää silleen, että tää alumiiniosa ja hiilikuituosa kaikki ei oo tasan symmetrisiä, koska näyttää, että jarrupinta on tosi tasainen nyt, mut sit tää vähän elää tää hiilikuitu. Kaikki pinnat ei kuulosta todella... Oho. Johtuu varmaan kynnestäkin. Ei kuulosta ihan täysin samalta, mut se on aika suora ja simmottis, niin saa luvan kelvata. Nyt vaan on silleen, että mä en tiedä yhtään... Miten mä voin lopettaa tän videon? Mä en tiedä yhtään, mitä mä teen tällä. Pitääks mun laittaa nää tyyliin maantiepyörää ja lähteä ajaa? Vai... Mitä mä voin tehdä? Tälle videollehan ei ole järkevää loppua, kun mä mietin, että mulla on noi Vittorian Durano, ei, mitkä ne on, Rubino Pro-kontrollit tuolla jossain. Ja nehän on kestävät renkaat sisäkumeille, ja niitten kanssa mä oon ajanut jonkun verran niitten kanssa joskus, ja sit voisin ajaa nyt syksyllä niillä. Ja sit jos mä ajaisin näillä kiekoilla, missä on alumiiniset jarrupinnat, niin se olisi huolettomampaa kuin hiilikuitu jarrupinnoilla ajaminen, jossa on märkää ja muuta. Mut sit mulla on noin Mavicin kiekot tuolla myös, siis noin Xyrium S:t, mitkä silloin aikoinaan ostin tuohon Kolnago arkikiekoiksi. Tää rengashommahan on niin, että kun mulla on maantiepyörässä nykyään tubeless, niin mitä se kyllä silleen ihan sikapaljon vie sitä huolta pois, että ei tarvi olla mitkään niin kuin sellaiset ydinsodan kestävät renkaat niissä. Mut siis joka tapauksessa mä teen niin, että mä laitan jotkut renkaat, en ykkösrenkaat, vaan jotkut renkaat laitan maantiepyörää, että mä voin ajaa sit Trainerilla talvella. Mut onks se nyt nää vai mitkä ne on, ja sit kun noit... Miten noit kiekkoja on muuten kerääntynyt tolleen? Mut siis anyway, kiekot, tässä on kiekot, nää vaan menee nyt tonne, ja kiitos kun katoit video, ja se on semmoista. Ensi kertaa. Niin, mä mietin jo yhtä juttua vielä, mut
Se ei ollutkaan tälle videolle, vaan ihan muulle. Heippa!